seuramme kasvattaa, huippupelaajat ammentaa. Telehdissä paljon kehuja saa, ja Nikariste kirjoittaa. Pelin henki on voitto touolla, valittaistosta nauttia saa. Jos tappio kuitenkin hävöttää, sitä joukkue vauhtia saa. Joskus valmentaja huutaa ja hikoilee, miksei kentällä kukaan mitään tee. Silloin pelaajat hänet palkitsee ja voiton kotiin taistelee. KPL! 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 Voitosta voitto. Haka, Harjula ja Hettonen ovat tähtiä pesiksen. On Koolassa seura seurojen ja pyhänne pesiksen. Sinne saavumme joukkuetta kannustaen, myös hetkellä tappioiden. Voittoon kannustaen, voittoon kannustaen. KPL! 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 Voitosta voitto. Voitosta voittoon.